It just seemed like any other day. I didn't realize that this was going to be the day where everything would change for everyone. It's new, it's blue, and it's going to blow your mind. I'm blue, I've been deed, I've been died, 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 I've been deed, I've been died. Petri opittee pelkää vappuuks, lukee huutamaan tämän kää vittuu siitä. No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you 'cause you're there for me too. You're still in bed at 10 and work again at 8. You burned your breakfast so far, things are going great. Your mother warned you there'd be days like these, but she didn't tell you when the world was brought you down to your knees. And I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you 'cause you're there for me too. No one could ever know me, no one could ever see me. Seems you're the only one who knows. No mä näen kyllä, mä näen vittu kyllä! Vittu se laittaa sieltä vitun syötteeltä 100 vitun kiftiä! Sata hyvät naiset ja herrat. Sata. Mä kerron nyt pikkasen, siis mun on nyt chatti pakko pikkasen avata, että minkä koko luokan päällikkö Leksimo on jo. Jätkä seuraa mua perjantaina. Perjantaina tulee seuraus kanavalle, lauantai 200 giftiä ja nyt torstaina toiset 100 plus 21 muuta. 321 subia alle viikkoa. 321 subia alle viikkoa. No isolla syötteellä painaa, kyllä. Minä olin lentäjän poika, lähes sankari siis itsekin. Vielä lentäisin korkeammalle kuin muut, vielä isänikin paremmin. Tuvajaros. Terveisiä Tapio Karhulta ja sen jälkeen mukaan soitetaan Kuuselolle, niin se on siinä. Jumaklavi tunge, kumma peruna suuhun, niin kyllä sekin suu hiljenee, mutta tämmöstä... No. Jaha. Kyllä kuula. Kyllä pomo. Kyllä, olen hiljaa. Kyllä kuula. Ai vittu, haista paskapelissima.
Haista paskaa. Pitkä paska. Jätkät, nyt muistin menetyksen rokotiili on tosi hyvä vastalääke. Sinun vuoro ottaa nisistä maittaa. Se on sonni! Se on sonni! Hyi helvetti! Niin sinä just imit sonnin mulukka. Ei kannata välittää, Dinillä on satiaisia, niin se rappaa asfalttinta, on niin karkeeta asfaltin pinta. Terve. Löysit Aato! Mä löysin. Mut anna nyt edes tonni, vittu, mulla on tili ihan kuiva. Joo. 15 minutes later. 20 tonnin opat, siihen mä lähden. Ja kyllä se riittää! Se riittää! Joo, ei se mitään, mut mä tarvitsen rahaa, niin kyllä mä lähden jumaklavit vaikka Tampereen saakka, jos te niin haluatte, mut 20 tonnia on mun. Vittu mikä voittaa! Vittu mikä voittaa! Yes! Kädet ylös! Anna tulla hyvä kaku, älä tule paha kaku. No niin, ja kädet ylös sielläkin. Yes. Vittu! Aaton maan päällä kädet. Kerro, saatana! Ai, ketä sä nyt olla? Velasyöli kerran. On lokki, saatana. Jumaklavit. Kato, OG Lokki. Noniin. Häkkilintu. Show must go on. Tauli, ootko sinä köijän perihana? Voi helvetti! Mitä vittua? No niin Kusela, oli kiva tuntea vittu positiiviksi, ei saa. Haluaa testaa tuota autoa. Oon tästä mihinkään. Mä testaan. Ei oo todellista jumalauta. Nahka, vai? Laske minun, minä. Hei, hei! Mistä se lähti? Oi! Mitä vittua? Ai jumala! Meidän jumala! Olit sinne niin. Ei! Mitä vittua? Ei! Käy Rönnbergille terveiset. Älä turhaan säiky. Hienot maisemat. Näyttää. Helvettä sun kanssa! Nyt mulla on takaraivos vekki. Sairaus, mä tipun näistä tikkaista. Joo. Oi vittu. Ja kiitos vielä Pelissimo. Kiitos huikeista koosteista. Oli aivan mahtava. Nähdään seuraavassa jaksossa taas, niin... Ei vittu pojat. Uittaillaan tästä sitten, jo hei hei!